Hei, tässä ihan pikaohjeet, miten WordPress 4.0-versio asennetaan. Käydään tässä demossa nyt omaa localhost-ympäristöä. Oletan, että osaat tässä vaiheessa omalle palvelimelle tehdä tietokannan ja siirtää VPN-tiedostot FTP:llä omalle palvelimelle. Teen tästä myöhemmin sitten tarkemmat ohjeet. Eli voin aivan hyvin mennä wordpress.org-sivustolle ja ladata sieltä ikään kuin englanninkielisen paketin tästä Download WordPress 4.0-kohdasta. Ja olen jo itse asiassa työpöydälle nämä tiedostot tässä jo tallentanut ja käyn kopioimassa nämä tiedostot tänne minun omalle koneelle tämmöiseen demo.fi-kansioon. Ja olen luonut jo itse tietokannan tässä vaiheessa. Koska asennusprosessi on loppujen lopuksi hyvin suoraviivainen. Menen haluamaani www-osoitteeseen, joka on minulla tosiaan tässä paikallisella koneella, ja Demofi oli minun kansioni nimi. Niin tässä vaiheessa asennusprosessia jo kysyy, että millä kielellä haluat VPN asentaa. Ja valitaan tässä tapauksessa suomi. Sen jälkeen VP kysyy tuttuja asennukseen liittyviä juttuja, kuten tietokoneen nimi, käyttäjätunnusta, salasana ja tietokonepalvelinta. Ja ei kun jatketaan eteenpäin. Laitetaan tänne salasanat, jota mä en halua tietysti teille välttämättä näyttää. Tietokantotaulujen etuliite kannattaa tietoturvasyistä vaihtaa kenties joksikin muuksi, vaikka tollaiseksi epämääräiseksi merkkijanoksi. Ja tietokannan nimi oli itselläni nimeltään Demo.fi. Sen jälkeen kun olet täyttänyt tietokannan tiedot, niin paina lähetä-painiketta. En ole vielä luonut sitä tietokantaa. Nyt se demo.fi-tietokanta on luotu ja kokeilen uudelleen. No niin, tänne joutuu syöttämään vielä uudelleen nämä salasanat ja käyttäjätunnukset. Kokeillaanpa nytten. Ja kun tietokannan tiedot ovat oikein, niin pääset asentamaan WordPressia. Annan tälle vaikka nimeksi ihan Demofi ja jonkun käyttäjätunnuksen ja salasanan. Ja tarvittaessa oman sähköpostinkin, joka on toki pakollinen. Ja sen jälkeen asenna WordPress. Niin, VP on tässä vaiheessa asennettu. Kirjaudun vielä varuilta sisään tänne mun demoon, että menikö kaikki niin kuin piti. Hyvältä näyttää. Tässä vaiheessa minulla on täällä jo valmiiksi suomenkielinen VP asennettuna. Toki tässä vaiheessa nyt herjaa, että asenna kuitenkin vielä varuilta tämä suomenkielinen paketti, kun lähdin tuosta englanninkielisestä paketista liikkeelle. Joka tapauksessa asetukset yleinen kohdassa täällä alhaalla, niin sivuston kieli pitäisi olla jo valmiina oletuksena toi suomi, minkä valitsin siinä alkuvaiheessa. Voin toki nyt tarvittaessa tuolta vielä päivittää sen koko FI-paketin, vaikka ne kielitiedostot pitäisi siellä asennukseen automaattisestikin olla. Sen jälkeen ei muuta kuin sisältöä tuottamaan ja katsomaan, että mitä VP pitää sisällään. Eli tämän kummoisempaa ei ole VP 4.0 asennus. Missään vaiheessa ei tarvitse vp-config.ph-tiedostoon mennä sen kummoisempia asetuksia vaihtamaan, vaan valitse alussa kieli suomeksi ja sen jälkeen käytännössä ohjelmisto ohjaa sinua tekemään niitä asioita, mitä pitää.
Ja tässä on nyt uusi valmis VP-asennus valmiina.